Nee. Voisi olla joku salaisuus, koska tää on tämmönen salapaikka. No ei oo. Mut taidettiin nähä. Maybe. Slight chance. Voi vittu, älä... Keko nähään, sit mä näen, kun Keko juoksee mun ohi. Hei, vittu! No, tuli mun takapäin. Joo. Hienoa. Tää vaan räjähtelee. Miks sun vieressit räjähtelee? Shadow kill, ex victim vanish. Stun nearby enemies, jaa. Mä haluun käyttää. Mis vitus toi tyyppi on? Sit kuka? Marko. Tää liki tää. Tuolta mulla kunnon vittu eri lammikko. Mitäs mä puhuu tolle? Mä tappas se. Ei. Ah, sit se pitää tappaa. Joo, selvä. Miks minä? Mä voin käyttää tätä stunni paskaa tohon. Oho. Mua tapettiin se. Heittää tänne reikään. Mä carry the portal. Mitä tapahtuu, jos sitä heittää tänne reikään? Älä mä tee sitä, voi vittu! Heittää, että meidän targetin tonne se varmaan kuolemaan. Aika nyt vettää stelttiä. Oh wow. Sitä kai just droppaa. Nähdäänkin mun. Joku vaan mennä just droppaa sitä.
Tuo regeneroi staminat jostain vittu. Kyllä. Se konsulitava. Syvä nää ketään, ketä kuunnella. Oho, mä tapoin jotain, ketä ois pitänyt kuunnella. Mä olin jo pääsin tonne valmiiksi ottaa seuraavan kohan, vittu. Mä just droppaa tätä. Noin näki muut. Miks sä tuot tänne näin vitusti itteen? Ei nähtänyt. Tää on vitu hyvä paikka, missä mä oon. Mä tiedän, miksi näki mut. Mä dapulasin sen ettään nää. Ah, se ei kuollu. Ei voinut nähdä, mä oon vittu puskassa. No. Lopulle täällä, että ei tarvitse tarttua. Mikä joku toinen Steve-stoppa? Tiedä, koska joku vittu äsken nähtiin siellä ihan vitusti ennen kuin edes sitä näkee, mut kun mä kyllä tulin se high alert. Mä oon täällä, mut mä haluan nähdä, että tässä tulee joku toinenkin tänne, et mä en tappele tuota vastaukseen. Oli vähän vaikea. Jos yksin... Niin...
Nice. Nyt et heitä sitä sinne kaivoa. Laitetaan mitä luuttaa. Pitää viedä tää koko matka tuonne portaalille. Kun mä en pysty käyttämään mitään abilityä. Pääsisköhän täältä jostain takaa silleen... Niinku jos täältä ois joku poistumistieto tätä kautta. Mut varmaan helpompi ku toi... toinen suunta. Siviili. No kun mä käyn, sä lähestyit sitä niin uhkaavasti. Just tappaa nää. Ja... Täällä ei ole enää ketään, on kaikki tapettu. Ah, täällä on tyyppi. Täällä ei ole enää ketään, on kaikki tapettu. Ah. Koko ajan mä tuun auttaa vaikka sua sit. Ja täällä on vitus tyyppejä. Tuossa onkin tommonen paska Jaakko. Tää portaali on. Mitähän sen tää aukkoa? Joo, tosi ghost.